Terve. Juoma testistä. Täällä on rakastelemo. Sitruuna jää tee. Raikas ja viilentävä. No kyllä se ei teeltä tuoksahtaa. Niin kokeillaanpa sitten maistuuko. No ei tämä kyllä hirmuisen herkullista ole. Joo, ei tämä, ei ihan minun mielestä ole kovinkaan raikas. Annethan tuolle arvosanaksi 1/5. Ei viitti kyllä enempää. Noi, olokaa ihmisiksi. Se on morjes.